Kuinka toimii ryhmän suljettu Etherpad? Tässä on Anne Rongas ja esittelen nyt lyhyesti sen, kuinka Tieken ja X-Akselin tarjoama Etherpad-ryhmäkirjoitusalusta toimii silloin, kun se on avattu tietylle ryhmälle. Ryhmän perustaja lähettää sähköpostissa kutsut ja tässä nyt minä olen saanut kutsun tuollaiseen Etherpadiin ja nyt lähden sitten avaamaan sitä yhteiskirjoittamisalustaa klikkaamalla tässä viestissä olevasta linkistä. Ja ensimmäisellä kirjautumiskerralla niin tuo järjestelmä pyytää minua antamaan salasanan, jonka luon itse ja talletan omiin varastoihini. Ja tältä näyttää tuo peruskäyttöliittymä. Nyt minulla on käyttäjäprofiili täällä Etherpadissa. Käyttäjätunnus on sähköpostini ja salasana se salasana, jonka äsken annoin. Ja tuolla oman profiilini tiedoissa pystyn sitten vaihtamaan sekä sähköpostia että salasanaa ja myöskin tuota näyttönimeä pystyn editoimaan. Ja tuolla kotinäkymässä näkyy sitten ne ryhmä Etherpadit, joihin minut on kutsuttu. Ja pystyn myöskin itse nyt näillä tunnuksilla tekemään oman ryhmä Etherpadini. Ja sitten siitä vaan yhteiskirjoittamaan, tuottamaan toisten kanssa.